Husma, täysin liike, täysin liike. Mitä Usva? Mitä? Matilda! Mä kuulun Usva vieläkään, mitä sä sanoit. Astmalääkkeen. Missä se on? Astmalääkkeen Usvalle. Ei se haittaa. Ei mitään mekin. Onko se repu? Janni ja Emmi, nostakaa vaan mukaan vähän jo heti. Hyvä tieto taas. Me eteenpäin muutama askel. Me eteenpäin muutama askel. Yes, Tilda! Täysiä Soovi, täysiä, täysiä! Täysiä! Yes! Jes, Enni! Vie, vie! Iiris, auta, auta! Öyri! Iiris, jos saadaan pallo tänne, niin täysvauhtisia liikkeitä pystyy. Yes, Tilda! Hienoa! Iiris, maalia kohti, maalia kohti! Vasilja vielä! Yes, Silja! Hyvä, Enni vielä! Täysiä, Joanna, täysiä! Palolle vaan, Iiris, palolle vaan! Jees, Tilda! Hienoa! Thank you.
Nyt peli alle. Ei se anna. Jees, vielä on kolmossa ohi. Tai sininen. Heti merkkaa, löydä oma pelaaja, ketä pidä kiinni ja voitetaan pallo meille, sininen. Voitetaan meille. Hyvä Janni. Iida kontrolliin yksi, kun meillä ei ole pallo. Iida kontrolli yksi. Hyvä. Voita Silja, voita! Jatka sininen! Ja Iida, jää, jees. Hyvä peli sininen. Hyvä Usva. Jees Iiris, loistava. Hyvä Iiris, kiiviä, ota kiiviä. Ja apu, sininen apu! Erinomainen Iida. Jees, loistava, upea. Jees, Sohvi. Hyvä Sohvi, hyvä tilta. Mennäs tekee, sininen, mennä tekee! Onko pykälä terävyyttä ja vastaan tappaluun voimaa lisää? Syöttöihin vielä Iida. Jos haluaa voittaa se pallo tuo pykälä lisää, niin... Vaadi Iiris, just näin! Vielä vaadi Iiris, saattaa! Aivan varmaan. Vielä Usva ja Iiris!
Varo Iida, varo. Hyvä Sohvi, hieno tuki. Pallo Sohvi, pallo kosketus. Esida. Sohvi. Jatka. Hyvä. Hyvä Senia. Upea Usva. Oi kun nätti maali sininen. Joo, mutta siis Iida vetää vai? Iida. Aika hyvin oikeeta. Täysiä sininen, täysiä! Loistava Senja. Hyvä Iiris, jatka vaan. Jatka Iida, jatka. Iida! Miettikää, kun on heitto tuo toisella. Täysiä Iiris, täysiä! Rohkeutta vaan! Jeesus vaan! Iida tuki se keskusta tukko, mutta tiedosta tää laita. Tiedosta laita. Ja isketään siihen, hyvä sininen. Taki Iiris vielä, kiinni vaan! Loistava Iiris! Täysiä Iida, täysiä! Hyvin Iida seurattu. Terävyys vaan heti alusta asti, että joudu niin pulaan siinä. Se tulee tosi nopeeta täältä. Jees Iiris! Ilmaa Iiris, sunar!
Iiris kontrolli siitä nopeammin lähelle. Vä Iiris loistavaa. Jessilja. Vie Iida, vie. Jees Iida, loistavaa. Jees Sohvi. Väenni. Vie Joanna, vie! Vasilja! Täysiä sohvi vaan! Täysiä vaan! Täysiä sohvi! Täysiä! Loistava sohvi! Jatka vieläkin! Hyvä Janni, erinomainen. Ja liikkeelle heti vaan. Apu, sininen! Hyvä Joanna! Vasilja ristä meille! Hyvä Janni! Hyvä Sohvi! Ja vauhtiin Iiris, vauhtiin! Hyvä Iiris, näitä lisää! Ja täysiä! Täysiä vieläkin sininen, vie! Jesenni! Hyvä Sohvi oli! Ja alaspäin jalkoja, sininen alaspäin jalkoja! Iida täysi Iida! Pääseen ja vauhtii vaan Silja, vauhtii vaan! Jessilja!
Ja täysiä sinne, täysiä, täysiä! Vajanni! Anna paine vaan täysi! Meidän on sinne, meidän on! Hyvä Iida, hyvä Iiris. Ja Joannalle apu. Hei, lähde sinne, lähde nopeammin. Ja tuki heti. Nopea vaan pallo keskeen, jatketaan sininen, lisää vaan! Hyvä sininen! Jatka Sohvi, jatka vielä, tuki sinne! Jees Janni! Sohvi selkeämpiä, isompia liikkeitä, vaan metrin syöttö ei edistä kovin paljon peliä. Tätiltä! Jees, Siljavan meille! Sohvi tiedosta sun pelaaja! Hyvä Usva! Hyvä Yri Sininen! Sohvi, peitä enemmän keskusta! Hyvä Joanna, vie me auttaa sinne. Jees, hyvä Janni, hyvä Joanna. Hyvä syöttö.
Pa Usva, vie vie, iske, iske! Joanna pelattavaksi keskustaa. Pyri löytää tila sinne, pyri löytää tila enemmän. Isompia ratkaisuja välillä. Matilda! Sohvi! Sohvi seuraa meille palloa, ketä puolustat? Joanna. Hieno peli. Hyvä Janne ja pallo liikkeen. Hyvä paine Tilda oli. Jää jaksa sinne, jaksa. Reagoi. Nyt Tiira mennään tekemään. Janni Enni, kaventakaa nopeammin. Täysiä nopeammin lähelle. Jes Enni. Esiina ja liike. Come on, sininen! Upee! Siinä. Jeesus vaan voita, jes! Täällä tekee! Väsilja jaksa! Iida seuraa! Jes, Enni, loistavaa!
Oi. Hyvä Usva ja Tilda! Iida taas askel keskusta ensin pei. Tässä kerkeet tähän laitaan kyllä. Tiedä kuka sun pelaaja on. Vie. Se pitää saa katki nyt. Jatka Iida, jatka. Tuo auttaa. Usva kontrolli. Loistava Enni. Tää ei jätä palloja heti puolustavaa. Usva kontrolli yksi keskustasta. Iiris pakitaan vaan, löydä se oma pelaaja. Löydä pelaaja. Iida Malta, älä me tukkii. Maalinteko myös. Ja pala sininen juoste, pala juoste ja käänny jo. Ja iske meille. Loistava sininen, sati meille. Hyvä Janni. Täysin alaspäin jalkoja. Iida Usva, askeleet alaspäin, puolusta ensin. Hyvä tiivi.